Oletko kyllästynyt omaan haparoivaan antirasismiisi? Tuletko tehneeksi tahattomia virheitä? Vain 5 minuutin harjoittelulla päivässä saavutat uskomattomia tuloksia. Alkajaisiksi tarjoamme aloittelijan pakettia. Tässä maistiaisia. Rasismia vastustavien ihmisten arjessa toistuvat usein samat tilanteet. Esimerkiksi tavatessasi BIPOC-henkilön alat automaattisesti puhua englantia hänelle. Älä tee sitä. Aloita suomella. Hän osaa sitä luultavasti siinä, missä sinäkin. Tai ruotsilla, jos asut Ankdammenissa. Toinen asiakkaittemme raportoima tyypillinen tilanne. Kysyt ei niin perinteiseltä suomalaiselta näyttävältä ihmiseltä, mistä hän on kotoisin. Älä tee tätäkään. Hän on todennäköisesti syntynyt Suomessa ihan siinä, missä sinäkin. Aloittelijan paketissa korjataan myös tämä hyvin yleinen virhe. Kysyessäsi toisen nimeä tutustumistilanteessa, jätät varmistamatta toiselta, miten nimi lausutaan, ja jatkat keskustelua väärin lausumalla nimellä. Älä toimi näinkään. Kun olet kysynyt toiselta nimen, kysy myös, miten se lausutaan oikein. Näitä tilanteita on paljon. On julkisessa liikenteessä, on työhaastatteluissa, ravintoloissa, kaduilla. Joskus rasismi on sitkeästi piilossa rakenteissa ja tunnistat sen siitä, että työpaikkasi johdossa, mediassa tai politiikassa ei juuri näy kuin yhdenvärisiä ihmisiä. Kaikkiin näihin tilanteisiin toimii samat harjoitukset. Niiden avulla onnistut muuttamaan ihmisen ihonvärin ja sinusta poikkeavan taustan täysin epärelevantiksi asiaksi. Mitä se onkin? Tässä tyytyväisiä Antirasismi for Dummies -käyttäjiä. Kyllä, Antirasismi for Dummies on helppo ja hyvä koulutus. Suosittelemme sitä kaikille. Vai mitä, bro? Sulla on vielä vähän petrattavaa. Koska voit treenaa liikaa? Kerro meille, mitä olet mieltä Antirasismi for Dummiesista tuohon alle kommentteihin. Samalla voit kokeilla täysin maksutta 2. tason harjoitusta. Eli miltä tuntuu pidättäytyä rasismin vähättelystä siitä huolimatta, että sinulla ei ole henkilökohtaisesti siitä mitään kokemusta. Eikä siinä vielä kaikki. Voit myös ladata täysin maksutta uutuustuotteemme Rasismivilkun suoraan Dogstoresta.